Noin. Ja sitten mä vielä jaan teille mun näytön. Noin. Jees. Eli tervetuloa kaikille. Me pidetään tämmöinen ainejärjestön Tsemppi-ilta, jossa me puhutaan tästä näyttöreitistä ja Tampereella opiskelusta, millaista on opiskella yhteiskuntatieteitä Tampereella käytännössä. Mun nimi oli Milja ja mä opiskelen toista vuotta täällä yhteiskuntatieteitä. Mun nimi on Sanni ja mä opiskelen ensimmäistä vuotta. Joo, eli ohjelman numerossa on siis, että puhutaan siitä, että mikä ylipäänsä on yhteiskuntatutkimusta, mitä meidän alalla opiskellaan, vähän meidän tutkinnon rakenteesta aika nopeasti, koska kaikki tämä tieto löytyy tosiaan yliopistojen sivulta aika helposti. Ja sitten, että miten tänne hakeminen käytännössä tapahtuu, millaista on opiskella täällä Tampereen yliopistossa, mikä on interaktio, eli meidän ainejärjestö, ja sitten mennään vähän silleen henkilökohtaisemmalla, puhutaan meidän omista kokemuksista, ja te saatte myöskin kysyä koko aika kysymyksiä. Eli tässä on toi chatti, jossa on myöskin Padlet-linkki, ja sinne voi koko aika laittaa kysymyksiä ihan milloin vaan. Pidetään myöhemmin myös semmoinen, tai tässä niin kuin loppukohtaa, niin kuin semmoinen ihan omistautunut hetki näille kysymyksille. Voi myöskin missä kohtaa tahansa laittaa jotain emoja ja että haluaa kysyä, niin sitten voi pistää vaan mikin päälle ja kysyä mitä haluaa tietää. Joo. Kyllä vaan. Ihan ensimmäisenä, että millä fiiliksillä ootte? Voitte heittää sieltä vaikka reaktioemoja lentelemään, että onko hyvät fiilikset vai ihan paniikkinappula pohjassa. Tai chattiin voi kans heitellä. Me ainakin otetaan innolla. Kyllä. Mä itse mietin tässä jossain kohtaa, että hieman stressaa, kun ei osaa sanoa, minkälaiset tehtävät on. No joo, sinne kun kurssialustalle pääsee, niin sieltä näkee ne teemaviikot, niin toivottavasti se vähän helpottaa, että sitten ennakkoon vähän tietää, että mitä teemoja tullaan käsittelemään. Tietenkin ne aineistot tulee vasta sitten viikoittain näkyviin, mutta teemat tulee jo aikaisemmin näkyviin. Ehkä se helpottaa. Ja käydään niitä tehtävät yhteen läpi. Joo. Kyllä vaan. Kyllä vaan. Hypätäänkö sitten eteenpäin? Yes. Eli mitä on yhteiskuntatutkimus? Joillain muilla yliopistoilla tämä ala on sosiaalitieteet nimellä kulkee, mutta käytännössä aika lailla samasta asiasta on kyse. Meidän alalla tutkitaan, miten ihmiset on vuorovaikutuksessa toistensa kanssa, miten ryhmät, instituutiot, niin kuin organisaatiot, kaikki tällaiset muodostaa toisiinsa suhteita, miten ne suhteet jatkuu tai purkautuu tai muuttuu ajan mittaan. Ihan hyvin, hyvin laajasti me käsitellään asioita semmoisella perussosiaalisen kanssakäymisen tasolla, jossa on kaksi ihmistä ihan niin kuin valtioiden tasoiseen niin kuin kanssakäymiseen. Ää, Meillä on tosi paljon erilaisia aloja, joten se vaikuttaa siihen, että millä tavalla asioita lähestytään. Eli just on sukupuolen tutkimusta, jossa usein on paljon semmoinen on niin kuin kehollinen näkökulma, tai sitten on vaikka jotain sosiaalipolitiikkaa, jossa käydään nimensä mukaisesti sosiaalipoliittisia käytäntöjä. Eli joo, tämä on niin kuin hyvin, hyvin laaja ala meidän täällä Tampereella, ja kaiken näköistä löytyy. Ja tästä alalta ei tosiaan valmistu mihinkään ammattiin, eli toisin kuin esimerkiksi psykologialla ja psykologialla, niin josta valmistuu psykologiksi, niin meillä valmistuu niin kuin asiantuntijaksi ja voi niin kuin valmistua työtehtäviin about millä tahansa sektorilla, voi olla järjestötoiminnassa, kunnalla tai valtiolla esimerkiksi töissä. Myös yritykset palkkaa meitä, eli kaikille voi periaatteessa työllistyä. Riippuu hyvin paljon siitä, että millä tavalla suuntaa omia opintoja, ja se on semmoinen, missä saa tehdä oikeastaan oman mielenkiintonsa mukaan täällä. Yes. Kyllä vaan. Opintojen rakenteesta, eli tosiaan tämä aika nopeasti, koska nämä kaikki löytyy siis Tampereen yliopiston sivuilta, mutta meidän
tämä opintojen rakenne on, että meillä on nämä perus- ja aineopinnot, eli käydään sille perusteita ja erilaisia teoreettisia lähtökohtia meidän alaan. Ja sitten meillä on tosi paljon vapaasti valittavia opintoja, eli 55 opintopistettä, mikä ei välttämättä kerro juuri mitään, mutta voin niin kuin vertailukohteeksi sanoa, että Turussa oli 13 opintopistettä niin kuin vapaasti valittavia. Eli 55 on siis todella, todella paljon. Meillä on myöskin yksi opintokokonaisuus pitää suorittaa, joka ei ole meidän omasta tutkinto-ohjelmasta. Eli se vähän sille ohjaa siihen, että yritetään muodostaa niin kuin tieteiden välisiä suhteita ja niin kuin kasvattaa sitä ymmärrystä muutenkin kuin meidän jotenkin semmoisessa pikkusessa sosiaalitieteiden piireissä. Joo. Ja sitten on tosiaan ihan tämmöisiä peruskieliviestintä, opiskelutaito, tyylisiä juttuja, vuorovaikutustaitoja, JNE. Sitten siitä sinisestä laatikosta näkyy nämä meidän pääaineet, jotka valitaan silloin, kun siirrytään maisterivaiheeseen. Näihin maisterivaiheisiin pitää hakea erikseen, tai ei erikseen, mutta siis niin kuin tähän tulee hakuprosessi, joka perustuu sitten aineopintojen keskiarvoon. Mutta viime vuosina lähes kaikki on päässyt haluamansa, eli ei kannata säikähtää sitä, että ei pääse haluamaansa. Useimmat, siis ylivoimaisesti useimmat pääsee. Joillain aloilla on vähän enemmän kilpailua. Kriminologia taitaa olla tyyli ainoa, jossa on tämmöinen tilanne, että on oikeasti niin kuin tiukkaa. Mutta siis viime vuosina mun mielestä kaikki on päässyt. Ehkä kaksi ihmistä ei ole päässyt meidän hyvin, hyvin isosta niin kuin tästä alan opiskelijoista. Mutta kaikki siis pääsee johonkin. Kaikki pääsee johonkin. Hyvät, hyvät kennassa, joo. Eli mennään sille preferenssi. Ensimmäinen vaihtoehto, toinen vaihtoehto. Ja pystyy käymään kuitenkin niitä kursseja. Joo, jep, myöskin. Joo, eli ja niin kun kandin saa tehdä mistä aineesta haluaa ja oman gradunkin saa oikeastaan tehdä mistä aiheesta haluaa. Eli vaikka ei sattuisikaan pääsemään, niin sille ei ole niin ihan hirveästi väliä. Mä niin sitä vaan, että sillä suuntauksella ei ole niin kuin sinänsä Joo. väliä, että sitten voi Opintoja saa, joo. niitä opintojaksoja voi ottaa ihan mistä tahansa alasta, ja sitten opettajatkin painottaa sitä, että eniten sillä just niin kuin graduaiheella tai kandiaiheella on siis niin kuin enemmän merkitystä kuin sillä sitten niin kuin suuntauksella. Joo, kyllä, juurikin näin. Joo, ja tosiaan nämä alat on, no mä toivon, että te osaatte lukea, mutta kriminologia, nuorisotyö, sosiaaliantropologia, sosiaalipolitiikka, sosiaalipsykologia, sosiologia, sukupuolen tutkimus, ja sitten on sosiaalityö, jonne pitää hakea erikseen, mutta siihen pitää suorittaa jotain niin kuin täydentäviä opintoja meidän kandin jälkeen, mutta se on sille pienempi vaiva kuin jos hakisi suoraan sosiaalityöhön, että sekin on niin kuin vaihtoehto. Ja tämä päätöshän siis tehdään vasta kandin jälkeen, Kyllä. että mä ei liity alkuvaiheeseen vielä mitenkään. Mutta jos on kiinnostunut noista, niin sitten tämä voi olla oikea ala. Jep. Eli en tiedä kuuluuko, mitä saimme sanoa, että jos on kiinnostunut näistä aiheista, niin tämä on kyllä ihan oikea ala hakeutua. Yes. Sitten mennään siihen, että miten meille yhteiskuntatutkimukselle haetaan. Tosissaan yhteishaku on juuri alkanut 11. päivä ja jatkuu 25.3. kello 15 asti. Ja siinä päivänä, kun yhteishaku päättyy, niin päättyy myös se ilmoittautuminen tälle kurssille, mikä pitää tehdä, jos hakee näyttöreittiä pitkin eikä todistuksella. Ja todistusvalinnalla meille valitaan 51 hakijaa ja näyttöreitillä 49. Tämä näyttöreitti on siis avoimessa yliopistossa suoritettava tämmöinen MOOC-kurssi, eli Massive Open Online Course, eli se vaan tarkoittaa sitä, että se on ihan valtava nettikurssi. Ja sen kurssin koodi on tuo YKT 101, johdatus yhteiskuntatutkimukseen, mutta ei tarvitse huolehtia näistä, nämä löytyy kaikki opintopolusta, että ei tarvitse nyt muistaa noita. Se ilmoittautuminen kurssille pitää tehdä samana, tai viimeistään tuolloin 25.3., mutta kurssialueelle pitää kirjautua viimeistään 7.4. Ja ensimmäiset tehtävät tulee sitten olla tehtynä 11.4. kello 15 mennessä, mutta nämä taas löytyy sieltä kurssialustalta kaikki tiedot ja kaikki deadlineit. Ne kannattaa heti alkuun merkata itselle ylös, ettei pääse menemään ohitte. Ja kun kurssin aikataulut on ehdottoman sitovat, että ne kaikki kurssi-ilmoittautumiset ja tehtävät pitää olla oikeasti tehtynä, koska niin kuin sanoin, niin tämä on valtavan iso online-kurssi, niin heillä opettajilla ei ole mahdollisuutta joustaa näistä päivämääristä, vaan ne on ne ja piste.
Ja kurssi päättyy sitten 16.5. Ja sen jälkeen saakin sitten jäädä odottelemaan, että mitä tapahtuu. Um, Sen verran mä voisin sanoa, että se kurssialustalle kirjautuminen on joissain tapauksissa hitusen hankalaa, ihan vaan niin kuin logistisesti. Kyllä. Siinä on paljon erilaisia kirjautumisprosesseja, pitää tehdä tunnuksia ja kaikkea tällaista. Ei kannata jättää vikaan iltaan, jos siinä Joo, ei. tuleekin joku niin kuin laki tai menee hankalaksi. Joo. Kyllä. Joo, tuolla on lopussa sähköpostit, mistä voi sitten hakea apua, jos tämmöinen tenkkapotilanne ilmenee. Mutta tosissaan kannattaa tehdä ihan oikeasti ajoissa. Itse olen muutaman kerran näiden kanssa paininut. Mutta sitten vielä meille hakemisesta, niin avoimen väylä on myös mahdollista. Sitten löytyy opintopolusta lisää. Meistä kukaan ei ole tullut sitä, mutta se periaatteessa siis tarkoittaa sitä, että pitää suorittaa perusopinnot avoimen yliopiston kautta. Ja sitten sen jälkeen voi hakea opiskeluoikeutta ihan ohjelmassa, tutkinto-ohjelmassa. Mutta siitä löytyy opintopolusta lisää tietoa. Ja maisterihaussahan meille voi myös hakea, eli jos on vaikka opiskellut ammattitasolla jotain alaan viittaavaa, en nyt muista mikä sen nimi oli, mutta kuitenkin, niin sitten meille voi myös hakea maisterihakuun ja sitten jatkaa maisteriopintoja. Tuliko sinne chattiin jotain? Joo. Odotellaan kysymystä, mutta ehkä voi jatkaa, niin palataan tähän kysymykseen, kun se tänne tulee. Okei, selvä. Tai kuuluuko teille, jos mä kysyn tälleen? Kuuluu, kysy vaan. Okei, joo, siis mä oon vaan vähän hämmentynyt tästä, että mä siis nyt tietysti haen niinku yhteyshaun kautta, mutta sitten mä en niinku ymmärrä, että mitä eroa on tuolla näyttöreitillä ja tuolla avoimen yliopistolla tai sille, että niinku, tai sille, että se on tosi jotenkin niin monimutkainen se, että mä en niinku ymmärrä sitä, että mihin mun nyt pitää hakea ja mihin ei. Että joissain luki, että pitää hakea avoimen yliopiston kautta ja joissain taas, niin kuin, en mä tiedä, se niin kuin, ei ollut sille erikseen niin kuin eroteltu, että pitäisi. Joo, eli tämä on vähän hämmentävä joo, koska tämä kurssi, mikä on tämä näyttöreitti, miksi me kutsutaan, niin se on avoimen yliopiston kautta kyllä, mutta sitten tämä avoimen väylä on se toinen tapa, miten meille voi hakea, niin se on sitten avoimessa yliopistossa suoritetaan isompi opintokokonaisuus, ja sitten kun se on suoritettu, niin sitten sä voit hakea seuraavassa yhteishaussa ja osoitat sillä osaamistasi ja sitten niiden perusteella tehdään sitten ne opiskelijavalinnat. Eli nyt jos sä et ole nyt edeltävänä vuonna tai nyt tässä ennen tätä yhteishakua tehnyt niitä perusopintoja avoimessa yliopistossa, niin sit se ei ole se tapa, millä haetaan, vaan se on juurikin tämä näyttöreitti. Vastasiko tämä yhtään sun kysymykseen? Elikkä se on Joo. Joo, Sano anteeksi. vaan. Se on, että jos sinne näyttöreittiin kuitenkin mennään sieltä NS avoimen yliopiston niin kuin nettisivuilta tai sieltä, mutta se vaan niin kuin sille, että se ei periaatteessa ole niin kuin osa avointa yliopistoa. No se siis sinänsä on, että sä saat ne opintopisteet siitä, jos sä suoritat sen kurssin hyväksytysti, mutta jos sä suoriudut siitä tarpeeksi hyvin, niin sut kutsutaan haastatteluun, jolloin sä oot tavallaan edennyt siitä näyttöreittiosasta siihen näyttöön, niin kuin, että sun pitää osoittaa se sun osaaminen. Ja silloin, jos sä pärjäät tässä haastattelussa tarpeeksi hyvin, sit sä pääset tänne yliopistoon opiskelemaan niin kuin tätä näyttöreittikautta. Ja. Jos sä taas suoritat siellä vaan niin kuin perustasolla ja menee huonosti tai menee vaan silleen jotenkin ihan ok, ja sua ei kutsuta haastatteluun, niin sä saat ne 5 opintopistettä kyllä, ja ne on sun opintoja sitten, mutta silloin sä et niinku pääse näyttöreitti kautta. Sitten sä voit vaikka jatkaa niinku eteenpäin ja suorittaa lisää perusopintoja, jolloin sä periaatteessa yrität niinku avoimen väylän kautta. Mutta sitten se haku pitää tehdä sit ensi vuonna uudestaan, Kyllä, että jep. sulla on kerrytettynä siellä ne kaikki kurssit, mitä sä oot sitten tehnyt, ja sitten niiden perusteella sä pääsisit sitten hakemaan. Joo. Se on Okei. vähän sekavaa, ymmärrän, että siinä Joo, on hämmennystä. joo, ja siis ja sitten se, että kun mä katoin hakulomaketta sieltä, onko se nyt sitten, no sieltä, että mistä haetaan tuonne näyttöreittiin, niin siinä vaan on yksi kohta, mitä mä en ymmärtänyt, että siinä luki, että mikäli haet yleislomakkeella täytä hakemasi opintojakson tai kokonaisuuden nimi tai suoritustapa, niin
pitääkö siihen laittaa jotain, kun mä en tiedä mikä on yleishakemus. Jos me palataan tähän lopussa, yritättekö te etsiä siitä opintopolusta vaikka nyt tietoa, että joo. Jos me palataan tähän lopussa. Joo, Joo, joo. hyvä. Mutta mun mielestä siinä, kun sä haet vaan niin kun yhteishaussa yhteiskuntatutkimuksella opiskelemaan, niin sut huomioidaan todistusvalinnassa ja tämän näyttöreitin, että jos sä et vaan tee näyttöreittiä, niin sitten se on pelkkä todistusvalinta, mutta jos sä teet näyttöreitin, kun sinne kuitenkin kirjaudutaan silleen, että osataan identifioida, että sinä olet juurikin tämä ihminen, niin sit, jos se menee tarpeeksi hyvin, niin sitten kutsutaan haastatteluihin. Mut, joo. Jos mä nyt kerron sitten tästä näyttöreitistä, eli tosissaan tuo YKT on vaan se kurssin koodi, millä se sitten haetaan sieltä kurssialueelta. Noi aineistot tähän mennessä on pääosin ollut suomenkielisiä. Viime vuonna oli muutama englanninkielinen aineisto, mutta joo, englanti pitää handlata ja itsekin kun sitä kurssia tein, niin monta kertaa joutui googlaamaan, että mitäköhän tämä nyt tarkoittaa suomeksi ja ehkä sen jälkeen vielä googlaamaan, että mitä tämä tarkoittaa koko sana. Mutta englannilla ja suomella pärjää. Siellä on tosi paljon tieteellisiä julkaisuja, luentotallenteita, podcast-jaksoja, artikkeleita, blogikirjoituksia. Et ne aineistot voi olla tosi monenlaisia. Mm, ja siellä kurssilla on erilaisia tehtäviä tyyppejä, eli aina sitten, kun on nämä teemaviikot ja siellä on ne aineistot annettu, niin sitten sen jälkeen on 1-2 tenttiä. Eli ne voi olla monivalintatenttejä, ne voi olla avoimia vastauksia. Sitten joka vuosi, kun mä olen hakenut, niin siellä on ollut myös esseetehtävä. Ja sitten on voinut myös olla tämmöisiä työpajoja, eli ensin itse tehdään joku tehtävä ja sitten seuraavalla viikolla sä vertaisarvioit muiden tehtäviä ja tämmöisiä, mutta näiden kaikkien ohjeet on siellä ää, kurssialustalla, ihan siis selkeästi ja ohjeet löytyy sieltä. Se kannattaa muistaa monivalinnoissa, että vääristä vastauksista saa miinuspisteitä. Ja nämä tentit saa aina tehdä uudestaan, tai 2 kertaa, mutta se jälkimmäinen suorituskerta jää voimaan. Eli vaikka sä olisit saanut hyvät pisteet tai paremmat pisteet silloin ensimmäisellä yrityskerralla, niin se viimeinen suorituskerta jää voimaan. Eli se kannattaa muistaa, että jos olet ihan varma, että se menee paremmin, niin sitten go ahead, mutta jos on epävarma fiilis, niin sitten kannattaa vielä miettiä, että tehdäänkö uudestaan. Siellä joku nosti käden, niin kysy vaan. Moi. Mä osallistuin tähän kurssiin viime vuonna ja silloin oli oltiin tehty päätös, että ei ole enää avointa tavallaan, mikä tämä olikaan, avoin tentti, avoin vastaus. Okei, että ei tule enää niinku semmoisia. Joo, koska ne oli silleen aiheuttanut niin paljon hämminkiä ja niin paljon korjauspyyntöjä ja tälleen. Mä vaan mietin, että onko mitään tietoa, jatkuuko tämä linja, kun viime vuonna oli vaan monivalintakysymyksiä. Mä oon siis itse tehnyt tämän kurssin useamman kerran, niin mulla voi mennä vuodet sekaisin. Mä muistelin, että siinä olisi ollut semmoisia avoimia kysymyksiä myös viime vuonna, mutta voi siis hyvin olla, että ei ollut. Meillä ei ole tietoa. Ei. Ei osata jo sanoa tarkemmin, mutta niin kuin sisällöistä, mutta kaikki se kyllä selviää, sit kun se kurssialusta aukeaa sieltä. Jep, siellä kyllä sitten näkyy. Okei, joo, siis siellä oli ollut joku vertaisarvioitu tai arvioitava kysymys, avoin kysymys, mutta se oli semmoinen, että siis sai niin kuin melkein kaikki niin kuin täydet pisteet. Se ei ollut aika rajoitettu tai mitään tällaista, mutta muuten siellä oli vaan monivalintakysymyksiä. Joo. Voi olla, että koska tämä just on tämmöinen iso, oikeasti niin kuin tosi monta osallistujaa iso kurssi, niin voi olla, että niitä avoimia vastauksia on sieltä vähennetty juurikin sen työn takia, mitä se aiheuttaa niille opettajille, että he joutuu sitten käymään niin monia vastauksia läpi. Mutta ne tehtävätyypit selviää sitten, että ne voi olla mahdollisesti vain monivalintoja tai sitten siellä voi olla myös niitä avoimia. Kyllä vaan. Mutta Okei, kiitos. joo, ei mitään. Ja niin, nyt mä unohdin, mä puhuin sitä esseestä, mainitsin sen jo. Joo, että ainakin joka vuosi on ollut semmoinen pidempi, ei nyt oikeasti mikään pitkä essee, olikohan se maks 300 sanaa.
Pari sivua. Niin, Joo. niin, mutta ei ole mikään pitkä essee. Ja siihen kannattaa aloittaa ajoissa ja kannattaa panostaa siihen, koska siinä on tosi isot pisteet jaossa. Niin se on tosi tärkeää, että sekin menee hyvin. Tosi tärkeää, että kaikki menee hyvin. Kurssin pisteytys on siis 0–100 ja tuossa alhaalla tummemmassa boksissa näkyy aikaisempien vuosien pisterajoja. Että siitä näette, että ne on aika kovia pisteitä. Et esimerkiksi viime vuonna on 95 pisteellä saanut haastattelukutsun. Mutta on hyvä pitää mielessä, että useimmat näistä on ihmisiä, jotka on saanut oikeasti 85 pistettä ja laittanut Tampereen ensimmäiseksi hakukohteeksi. Kyllä. Että ihan näin korkeat ne tavoitteet ei tarvitse olla, jos laittaa Tampereen ensimmäiseksi. Joo, eli siitä sitten seuraavana, että Tampereen ensimmäisenä hakukohteena laittaneena niin saa +10 pistettä kurssin viimeisiin tai lopullisiin pisteisiin. Niin se on aika todella iso apu, koska nuo pisterajat on noin korkealla. Niin jos oikeasti haluatte opiskelemaan tänne, niin ehdottomasti laittakaa ykköseksi Tampere. Ja sitten tosiaan 49 parhaiten pärjänneet kutsutaan sitten siihen valintahaastatteluun, mikä tapahtuu siis verkossa ainakin viime vuonna videotallenteilla, että ei ollut mikään semmoinen live-haastatteluhetki, vaan se oli semmoinen videotallennealusta, missä sitten tehtiin näitä videoita. Mutta joo, haastattelusta pitää saada 7 pistettä 10, jotta voi päästä opiskelemaan. Siinä arvioidaan sitä, että oletko sä itse suorittanut tämän kurssin, että jos sieltä heitetään joku aiheeseen liittyvä kysymys, niin osaatko sä vastata siihen. Joo. Ja ne ei ole mitään semmoisia spesifejä, että sun pitäisi muistaa, että milloin oli Pähkinäsaaren rauha. Ei mitään tämmöisiä vuosilukuja tai mitään pikku tarkkoja tietoja, vaan oikeasti tosi silleen niin kuin yleismalkaisesti, että handlaat ne aiheet. Joo, siellä kysytään myös jotain motivaatioon liittyviä kysymyksiä, Kyllä. mutta voin sanoa, että jos olet tehnyt sen kurssin, niin kyllä pitäisi pärjätä. Siitä ei tarvitse hirveästi jännittää. Mä itse mun omassa haastattelussa, muistaakseni facepalmasin, koska se oli mun mielestä niin noloa, mä niin tein sen tallenteen yhä käydessä. Niin ja täällä mä oon, niin ei ole niin tarkkaa. Se on lähinnä siitä, että jos sä oot käynyt sen kurssin, oot omaksunut niitä aineistoja, niin sun pitäisi pystyä vastaamaan tarpeeksi hyvin. Vaikka jos olisit kuinka hermostunut ja vähän sekava ja tälleen. Että... Jep. Ja sitten ihan hyvin voi siinä vaikka sanoa, että oho, no, nyt tuli ajatuskatkos, että ihan sekunti. Jep. Siinä on muutama minuutti siis aikaa, kun se laite tallentaa. Se on pari minuuttia, mutta niin, joo. Kyllä. Mutta siitä selviää. Itsekin siinä motivaatiokysymyksen kohdalla meinasin alkaa itkemään, koska mä olin oikeasti niin, että mä olen nyt päässyt tähän tilanteeseen, niin mun on pakko päästä tästä nyt eteenpäin. Niin oli silleen tunteikas hetki siinä. No tässä nyt on sitten vielä esimerkkejä teemaviikkojen aikaisemmista niin kuin näistä teemoista. Niin viime vuonna oli muun muassa just rikollisuus, ystävyys, terapiakulttuuri ja digitalisaatio. On ollut monikulttuurisuus, polarisaatio, hoiva, yhteiskuntaluokat ja kaupungit. Eli tosi semmoisia ajankohtaisia aiheita siellä on. Oliko siellä joku kysymys? Joo. Okei, selvä. Joo. Hyvä juttu. Mutta onko kenelläkään nyt justiinsa mielessä näyttöreitistä vielä kysymystä vai hypätäänkö me seuraavaan osioon? Niin, sitten lopussa tosiaan. Joo. Näin. Mulla olisi. Joo, sano vaan. Ei mikään hirveän tärkeä kysymys, mutta siis oliko 2023 vuonna 5 teemaviikkoa? Joo, oli. Mä itse hain silloin. Okei. Niin, mäkin rupesin muistelemaan, Joo. että mä tein itse kanssa Mutta 2023. Niin Oliko polarisaatio minkä oma teemaviikko? Eikö se ole monikulttuurisen kanssa? se saattoi olla monikulttuurisuuden kanssa toi polarisaatio. Mut lähinnä tuossa on vaan se, että haluttiin esitellä noita teemoja, että Joo, ehkä niitä tämmöistä oli ollut sikkeliä. ja että ne on niinku kaikki tolle aika ajankohtaisia juttuja. Joo, Okei, joo. mielestäni se kurssi on aina saman mittainen, eli kyllä mä nyt veikkaisin, että se monikulttuurisuus ja polarisaatio on vain 2 niinku teemaa, mutta ne ei ole omat erilliset teemaviikkonsa. Ne on vaan silleen, että monikulttuurisuus ja polarisaatio ykkösenä ja sitten seuraavaksi hoiva. Joo. Kiitos. Yes. Okei, no niin, joo. Eli palataan noihin chattiin tulleisiin kysymyksiin sitten vielä lopussa ja hypätään eteenpäin. Ja vaihdetaan tässä nyt sitten ohjaajaa.
näkyykö tässä nyt? Joo. Ö, Tämä on nyt lähinnä sitten vaan, ei kun niin, pitäisikö meidän esitellä, me siis ollaan oltu täällä nyt huoneessa tämän koko ajan, mutta vähän tuossa sivussa, ja mä oon Saimi. Mä oon Anni. Joo. Mutta ei siitä sen enempää, jatketaan vaan nyt. Että tämä on nyt sitten vaan silleen aikataulullisesti nyt sitten näiden edellisten yhteenvetoa, että tässä nyt niin kuin visuaalisesti sit näkee vähän niin kuin hakijan kevättä ja tärkeät päivämäärät ylhäällä. Että just nyt tärkeänä on tietysti tuo yhteishaku ja sitten valintakurssille ilmoittautuminen. Ja sitten maaliskuussa tosiaan sen itsenäisen osion tekemistä. Mm, ja sitten just huhtikuun puolella noin viimeiset päivät kirjautua ja itsenäiset tehtävät suoritettuna. Sitten nuo teemaviikot jatkuu siis tosiaan tänne toukokuun asti, 16. päivä loppuu. Tässä ei nyt tietenkään ole tarkkoja aikatauluja, koska me ei tiedetä niitä ihan tarkkoja päivämääriä. Mutta just todennäköisesti menee just silleen, että viikko aina yhdelle tietylle, tai että aina on niin teemaviikko, että se on niin silleen viikon mittainen. Öö, ja sitten ne pitää olla tehtynä sen teemaviikon tehtävät siihen tiettyyn päivämäärään mennessä. Ja sitten toukokuun lopussa tulee todistusvalinnan tulokset ja myös sitten valintahaastattelukutsut. Hyvä, sä oot lisännyt tonne, että koska ne haastattelut on edes, niin sitten joskus siinä kesäkuun puolella on sitten ne haastattelut. Ja näyttöreittivalinnan noi tulokset julkaistaan sitten viimeistään tuolloin 3.7. Eli silloin elokuun alussa viimeistään pitäisi tietää. Tai kun, joo, kiitos. Heinäkuun alussa. Tai ainakin viime vuonna ne tuli tosi äkkiä ennen juhannusta kyllä, että tuskin tarvii ottaa ihan koko kesää. Paitsi, no niin. Ellei sitten ole pisteellä hakemassa, niin se on Niin. tietty eri juttu. Ja siis mulla just todistusvalinnassa siinä sain tietää vasta joskus heinäkuun lopussa, kun ne varsijat liikkuu niin hitaasti. Kyllä. Mutta joo. Yes. No miksi kannattaa hakea juurikin Tampereelle? No yhteiskuntatutkimus, miten tässä alussa puhuttiinkin, niin on meillä laajempi jollain tavalla ehkä kuin pelkkä sosiaalitieteet, vaikka vähän sama asia onkin. Meillä on omana spessuna noi kriminologia, sosiaaliantropologia, nuorisotutkimus ja sukupuolen tutkimus just maisteriohjelmina. Niitä ei muualla samassa mittakaavassa pysty opiskelemaan kuin meillä. Tosi iso juttu, ja ainakin mikä mulla oli iso motivaattori, miksi hakea just Tampereelle, oli toi vapaa sivuaineoikeus. Voi opiskella ilman erillistä opinto-oikeuden hakua, ihan siis käytännössä mitä vaan, paitsi jotkut lääkiksen kurssit ja psykan, ja siis tämmöisiä niin kuin tietyillä aloilla on tiettyjä omia rajauksia, mutta siis käytännössä mitä vaan, siis voi ammattikorkean puoleltakin opiskella ja teknillisestä yliopistosta teekkarikursseja käydä ja tosi vapaasti lärätä. Ja ehkä sen verran, että tosi monet yhteiskuntatieteeseen hakijat on kiinnostuneita psykologiasta. Täällä voi opiskella myös psykologiaa. Se on jotkut kliiniset jutut, mihin ei pääse, mutta yleisesti ottaen täällä voi opiskella myös psykologiaa ihan tosi vapaasti. Joo, toisin kuin esimerkiksi Helsingissä, jossa psykologia on lääketieteessä, joten sitä ei saa opiskella siis kuin yli 5 opintopistettä, mikä ei ole, se on 1 kurssi. Se ei ole mitään. Joo, että kaikki psykologian perusopinnot ja aineopinnot, ne on ihan vapaasti valittavissa just tolleen sivuaineiksi. Itselläkin on niitä tässä silleen. Että... Joo, että hyvä tarkennus Miljalta, että on vaan nuo kliiniset kurssit psykalta. Mutta voidaan niihin palata myöhemmin, jos niistä kysyttävää. Ja mistä myös tulikin aikaisemmin tästä vapaa-valintaisuudesta, että meillä on siis tosi paljon varattuna tilaa sille. Osin myös sen takia, että meidän ala on hyvin laaja ja siitä niin kuin hyötyy siitä, että on laajaa ja monipuolista osaamista, niin siihen myös niin kuin tutkinto-ohjelma kannustaa. Myös kaiken tämän lisäksi on Tampereen yliopiston laajasti tarjolla erilaisia tukitoimia opintoihin, jos sellaisia tarvii. No sitten yleisesti ihan Tampereesta, niin Tamperehan on ihan best. Yep. Tämä on niin kuin, iso opiskelijakaupunki ja tosi paljon myös muuta. Täällä on niin kuin ihan kaikkea, mitä ihminen voi tarvita. Ja ei ole liian iso niin kuin Helsinki.
Jep, joo, ja siis se, että opiskelijat todellakin kyllä niin kuin näkyy katukuvassa ja on semmoinen opiskelijoilla vahva kulttuuri ja yhteisöllisyys. On tosi paljon tapahtumia, myös tällaisia ikonisia. Suomen suurin vappu, Hämeenkadun Aprot, Särkänmärkä, Sushi Aprot, Akateemisen Kyykän MM-kilpailut, you name it, kaiken näköistä löytyy. Meidän kampus täällä keskustassa on ihan tosi nätti ja viihtyisä. Täältä löytyy hyvät opiskeluspotit ja netit luentosalit. Ja kirjasto. Kyllä, kirjastoja löytyy myös ympäri vuorokauden tiloja, missä opiskella. Tampereella on tosi toimiva julkinen liikenne. Pääsee kampukselle näppärästi, vaikka ratikalla tai bussilla. Ei tarvitse asua ihan naapurissa. Ja sitten ylipäätään täällä on tosi kompaktit etäisyydet, helppo kävellä ja pyöräillä paikasta toiseen. Ja luontoa lähellä on 2 järveä ympärillä ja metsikköä ja sun muuta. Niin tämä on tosi ihana paikka kyllä elää ja olla. Jep. Ja sitten, koska täytyy nyt tietysti promota myös meidän tätä ainejärjestöä, niin että miksi just silleen Tampereelle tosiaan kannattaa tulla ja miksi meidän ainejärjestöön osaksi kannattaa tulla. Että ollaan siis Interaktio, on meidän ainejärjestön nimi. Ja se on siis ainejärjestö, jos ei ole tuttu konsepti, niin luomassa yhteisöjä opiskelijoille. Eli just tolleen niin kuin tutkinto-opiskelijoiden ainejärjestö. Ja tekee esimerkiksi just opiskelijoiden edunvalvontaa ja erilaisia tapahtumia ja sitten muodostaa sitä yhteisöä ja hoitaa myös tuutoroinnin. Me ollaan kaikki tuutoroita, että jos tänne sisälle pääsette, niin meihin törmää. Ja on tosiaan tosi iso ainejärjestö, että vuosittain kun pääsee just se joku ehkä 100 sisälle, niin sitten kertyy porukkaa ja tosi laaja ikäjakauma, että aivan varmasti löytyy omanhenkisiä ihmisiä, samanhenkistä seuraa. Ja tietysti silleen tuutoroinnissa myös pyritään tähän just, että ei kukaan jää ulkopuoliseksi ja löytyy yhteyksiä ja kaveriporukoita. Että se on niin kuin tosi tärkeää siinä opintojen alkuvaiheessa. Joo. Niin, ja interaktion arvoista kanssa. Me ollaan hyvin jotenkin lämminhenkistä porukkaa. Isoina, tärkeinä, keskeisinä arvoina just saavutettavuus, turvallisemman tilan periaatteet, hyvinvointi, vaikuttavuus, avoimuus, moninaisuus ja yhteisöllisyys. Jep. Kyllä. Ja meillä on turkoosit haalarit. Ne on kans best. Joo, niillä on ne päällä nyt. Fashion show. Tässä mä oon, mä en näe itseäni millään. Siellä ne on. Siellä ne on. Joo. Jep. Päheet ja tuutorikuivi. Wow. Mutta joo. Ja interaktiolla on paljon myös persoonallisia tapahtumia, että on silleen hyvä meininki ja hyvä pössis ja pääsee helposti vaikuttamaan asioihin ja järjestämään tapahtumia sun muuta järjestötoimintaa. Oman ainejärjestön, siis tehdään, tai että meillä on paljon tapahtumia just omalle ainejärjestölle ja on tosi paljon erityyppisiä, että löytyy sellaisistakin kaikille jotakin. Kyllä. Tuossa mä oon vielä lisännyt tonne noin sosiaaliset mediat, että jos ei ole vielä tuttuja, niin löytyy IG:stä ja TikTokista ja sitten tietysti nettisivutkin meiltä löytyy, niin jos ei ole vielä, et ole vielä käynyt katsomassa, niin kannattaa käydä katsomassa. Ja sieltä poimintoja, koska kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, niin tässä on sitten miltä opiskelu interaktiossa näyttää. Tai no, tietysti tähän lisää vielä se, että oikeasti opiskelee siellä jossain kirjastossa, mutta se nyt ei ole varmaan kauhean visuaalisesti hienoa. Mutta joo. No meistä ja meidän hakupoluista. Joo. Mä voin vaikka aloittaa. Eli mä olin Anni. Mä oon hakenut aikaisemmin psykalle. No valmistuin 2019 lukiosta, niin siitä lähtien mä 2 kertaa psykan aineistojen kanssa tein tämän kurssin. Ja sitten viime keväänä totesin, että nyt ei paukut riitä ihan kaikkeen, niin pitää jotain priorisoida ja sitten hain tänne. Ja pääsin sisään.
Ja semmoista nyt alkuun. Joo. Ja mä oon tosiaan Saimi ja mä oon tullut todistusvalinnalla, että mulla nyt ei ole silleen ensimmäisen kerran kokemusta nyt sit näistä kurssiasioista, mutta onneksi täällä on muita, ketkä on sen käynyt. Mutta olin varasijalla 79 ja sitten se tosiaan nousi siitä pikkuhiljaa, tai laski, jos se menee niin kuin sinne alaspäin. Joo, anyway. Mutta jos se nyt on jollekin niin kuin olennaista, tai siis mun mielestä oli ainakin itselle oli hyvä tietää se, että vaikka se näyttää niin isolta numerolta, että apua, että siellä on melkein niin kuin 80 mua edellä, niin siis noi liikkuu kuitenkin tosi paljon, varsinkin sitten kun Helsingistä porukka pääsee sinne sisälle ja tulee tiedot, niin ne kyllä liikkuu, että ei kannata säikähtää, jos tämä on case. Eli mä olin siis Sanni ja mä oon tosiaan hakenut tänne 3 kertaa. Ensimmäisellä kerralla, kun kuulin entiseltä työkaverilta tästä alasta, niin ekan kerran tein tämän kurssin vähän silleen kokeillen, että okei, no voisiko tämä olla mun juttu. En päässyt, mutta huomasin, että todellakin olisi mun juttu. Sitten yhtenä vuotena en hakenut, sitten viime vuonna hain, jäin ihan pisteen parin päähän haastattelupaikasta. Ja se kyllä tietenkin harmitti, mutta sitten samalla se tsemppasi silleen, että okei, no ensi vuonna mä pääsen sisään. Päätin sen jo silloin ja nyt sitten pääsin sisään. Ja joo. Joo. Mites Milja? Joo, mä olin Milja ja mä valmistuin itse lukiosta 2022, mutta olen 23-vuotias. Ja mä pidin itse välivuoden ja en hakenut yhtään mihinkään, chillasin. Ja sitten hain tänne tosiaan tämän näyttöreitin kautta ja pääsin sisään ensimmäisellä. Mm-hmm. Mutta ehkä vielä tästä hakemisesta ja tästä kurssista ja sen työmäärästä, niin joka kerta kun mä olen itse hakenut, niin mä oon tehnyt täyspäiväisesti töitä, niin se on siis myös mahdollista, mutta kyllä ehdottomasti suosittelen, että jos teillä on mahdollisuus viedä vaikka lomalle tai vähentää työvuoroja tai yhtä mitään, niin suosittelen, koska itse kyllä käytin tosi paljon aikaa niiden aineistojen läpikäymiseen, että heti vaan kun ne maanantaina julkaistiin aina, ainakin viime vuonna, ne aineistot ja tehtävät tai se koko viikko, niin aloitin heti käymään niitä aineistoja läpi ja vähän sitten sen aineistojen perusteella suunnittelin sitten mun loppuviikon. Ja elin oikeastaan tämän kurssin mukaan sitten koko kevään. Mutta se on ehkä mun vinkki, että suunnitelkaa tosi hyvin aikataulut ja noudattakaa sitä, mutta sitten suunnitelkaa myös sinne aikatauluun lepäämistä ja semmoista aikaa, että ette tee yhtään mitään. Esimerkiksi viime vuonna viikolla oli vappu, niin vietin vappua 2 päivää, enkä menettänyt koulupaikkaa. niin on silti niin kuin myös aikaa muulle elämälle. Oliko sulla Milja mitään vinkkejä vielä heittää vai siitä? Tulee lisää. Eli Lisää tästä, niin just näistä vinkkeistä, hakuvinkkeistä. Jep, ja nyt nämä on ehkä erityisesti tätä näyttöreittiä varten kähän nyt kasattu, että totta kai ehkä näistä voi vinkkejä ottaa mihin vaan opiskeluun. Mutta laatu korvaa määrän, on se sitten opiskeluajassa tai sitten niissä hakukohteissa. Mä itse koin kyllä just, että silloin kun teki psykan pääsykoeurakkaa ja sitten tätä kurssia ja matskut meni tosi vahvasti päällekkäin, niin ne kyllä molemmat söi toisiaan. Ei kyllä pystynyt sille satasella keskittymään. Ja varmasti voi olla tilannetta, että hakee moneen eri paikkaan, niin sitten kyllä mun lämmin suositus on se, että priorisoi oikeasti sitä, mihin eniten haluaa ja laittaa siihen paukkuja. Ja totta kai on ymmärrettävää, että on myös varaa vaihtoehtoja tai, tai niin kuin muitakin vaihtoehtoja, ja niihinkin on matskoja ja niitäkin pitää lukea, mutta laatu korvaa määrän. Se, että lukee 10 tuntia, voi olla tehottomampaa, kun lukisi 2 tuntia. No just kurssiaikataulu on tosi tasaisesti rakennettu. Aikaisempina vuosina olisi ollut tyyli, että maanantaisin julkaistaan uudet matskut ja tiistaina viimeistään pitänyt palauttaa niin kuin,
aikaisemmat, että sitten se on aina niin kuin viikko aikaa tehdä niitä, mutta se on yllättävän tiivis. Mäkin tein täyspäiväisesti töitä viime kevään, niin kyllä niin kuin sai ihan huolella itse askarella niin kuin kalenterin kanssa, että sai kaiken mahtumaan ja oikeasti sitten tehtyä kanssa hommat. Ja ehkä se on niin kuin omalla tavalla kiva, että se kurssi on niin silleen rakennettu, että sitten oikeasti siinä kelkassa on niin kuin helppo pysyä, kun on niin kuin paljon tekemistä. Mm, no, lyhyessä ajassa tosi paljon omaksuttavaa ja tekemistä, niin kannattaa kyllä tunnistaa ne omat opiskelutekniikat ja niin kuin vahvuudet siinä, että ehkä nyt ei ole kaikkein paras aika kokeilla jotain uutta ja villiä tekniikkaa. Mutta niitä voi miettiä nyt jo silleen ennen kuin kurssi alkaa, että Kyllä, mitkä on ne omat, ja että sitten pystyy hyödyntämään niitä jep, siinä kohtaa. jep, ehdottomasti. Et esim. Itse on kyllä hyvin muistiinpano ja niin kuin, käsinkirjoittelija ja sitten mä pidättäydyin siinä ja sillä mentiin. No, vaikka se kurssi on aika ankara ja vaatii tosi tarkkaakin tietämystä, moni valinnat saattaa olla aika niin kuin, no, armottomia, että se on joko oikein tai se on väärin, niin, niin kuin, kannattaa keskittyä silti niin kuin niissä aineistoissa ja matskuissa silleen keskeisiin juttuihin, että en ehkä lähtisi niin kuin pänttäämään ulkoa niitä tai jotain ihan silleen random knoppeja, koska ne materiaalit ja sit myös ne omat muistiinpanot on käytössä, kun tekee niitä monivalintatenttejä, tai on se sitten se avotentti, mitä sieltä nyt sitten tuleekaan. Että sitten sieltä on helppo tarkastaa, että oliko tämä vai tämä. Mutta koska tehtävissä on myös aika kova aikapaine, niin ei kannata liikaa kuitenkaan sit nojata siihen, että no mulla on ne aineistot, mä voin katsoa niitä, koska todennäköisesti et ehdi, jos et niinku oikeasti ei ole semmoista mutua, että mikä tämä voisi olla, että sitten ehtii silleen tarkastaa just sen yksi, kaksi pikkujuttua. No niistä monivalinnoista kyllä ne tarkastuspyynnöt kannattaa, niitä suosittelen lämpimästi. Itsekin sieltä muutamia lisäpisteitä sain, että jos tuntuu, että tässä niin kuin tehtävässä on joku virhe, niin se on ihan mahdollista, että siinä on virhe. Ja sitten kun sen itse sieltä osaa perustella, että miksi se on väärin, miksi itse vastaisi toisella tavalla, niin se kyllä otetaan huomioon. Ja sitten sieltä kyllä tulee sitten vastausta, että no ei, kyllä tämä itse asiassa meneekin näin, mutta niin. Mm, no joo, ja vaikka ne pisterajat oli aika hurjat meille, niin se ei vaadi täydellisyyttä, että pääsisi sisään. Se 10 lisäpistettä on aika iso tekijä, mikä myös nostaa näitä pisterajoja tosi paljon. Ja joo, että jos joku aihe tai tehtävä tosi hankalalta, niin se on todennäköistä, että se on muillekin hankala. Muun muassa viime vuonna oli yksi ihan hirveä tehtävä ja aivan siis kamala tehtävä. Ja siitä oli siis hirveästi päänvaivaa ja sitten yksin sitä sopertaa ja miettii, että voi ei, että enkö mitään ymmärrä ja mitään en osaa. Ja sitten tajuskin, että ei kun itse asiassa tämähän on ollut kaikille ihan hirveätä ja ihan kauheata. Ähm, ja jos haluaa jotenkin ennakkoon valmistautua, niin kun suositellaan semmoista niin kuin akateemisen sisällön, tieteellisen tekstin lukemista, että vähän niin kuin on hallussa semmoiset rakenteet siitä, että miten vaikka artikkelit muodostuu. Niin, jos ei ole siis aikaisemmin tuttuja, että on vaikka niin kuin lähinnä lukiotekstit tuttuja, koska kuitenkin sitten noi akateemiset paperit, artikkelit, kaikki tommoset on kuitenkin sitten niin kuin vähän erityyppistä luettavaa. Jep. Mutta siis toi kurssi tai näyttöreitti ei vaadi mitään ennakkotietoja tai ennakko-osaamista, että kyllä kaikki niin kun tentittävät tai kaikki niin kun niissä tehtävissä vaadittava tieto on kyllä niissä matskuissa siellä, että ei hätää, ei ole menettänyt eikä menetä mitään, jos ei ennen kurssia tee asioita. Et en itsekään kyllä varsinaisesti kurssia silmällä pitäen ollut tai niin valmistautunut, mutta sitten on aikaisempia opintoja sun muita, niin kyllä mä koen, että se on ollut ihan hyödyllistä, että on ollut silleen hallussa se jotenkin tieteelliset termit ja vastaava. Että ei välttämättä just niin kuin ne sisällöt, vaan just enemmän se silleen, että miten niitä sitten vaikka lähtee lukemaan. Kyllä, ja mistä löytää mitäkin tietoa. Ja kuten sekin jo tuli, mutta tämä on niin kuin, tärkeistä tärkein, että muistaa levätä ja pitää itsestään huolta. Niin. Että vaikka on ihan hirveästi tekemistä ja hirveästi meininkiä, niin se, että lepää ja palautuu, niin auttaa jaksamaan, että siitä ei
hyödy kukaan, jos itsensä ajaa ihan loppuun. Mm. Että käy ihan hyvällä omalla tunnolla viettämässä vappua tai muuta vaan kevät aurinkoa paistottelemassa. Todellakin. Ja just muistaa syödä ja juoda. Mm. Aamen. Hyvä tulee. Preach. Jep. Ennen kuin mennään noihin kysymyksiin, niin tässä nyt vielä tämmöinen. Yhteenveto Jep. tyyppinen. Pistetään tonne chattiin tosiaan linkki tuohon hakijan muistilistaan, mutta se tulee siis, nämä kaikki tiedot tulee sinne Interaktion nettisivuille ainakin, siis tämä tallenne ja sitten tuo hakijan muistilista ja sitten myös toi Telegram-ryhmälinkki, joka on nyt siis hakijoille tosiaan, että sinne voi liittyä ja sitten sieltä saa vertaistukea, koska siellä on sitten muut ryhmäläiset on myös hakijoita. Mm. Ja myös me ollaan siellä, Jep. ketkä nyt ollaan oltu pitämässä teille tätä tsemppi-iltaa. Jep. Me ei kukaan ole tekemässä sitä kurssia, niin tuskin me osataan vastata sisällöllisiin kysymyksiin, mutta jos tulee kysyttävää... Jotain teknisiä kysymyksiä, niin. se on niin tullutkin ja mihin kohta palataan nyt, niin, kun saadaan tämä kyllä. nyt lopeteltua. Jep, ja just silleen pitkin kevättä kyllä meihin saa kontaktin, Jep. miten ehditään vastailemaan. Jep. Että sielläkin voi kysyä sitten, varsinkin jos on nyt niin kuin, vaikka tallenteella katsojia, jotka ei kerkeä tässä kysymään. Jep. Haluatko Deija kysyä tässä välissä? Ei ole tavallaan mikään kysymys, mutta vertaistuesta tuli mieleen, että Jodelissa on kanava SOS-tieteisiin 2025, joka viime vuonna oli kyllä 2024, josta mä sain paljon vertaistukea, koska siellä oli tähän kurssiin osallistuneita. Siellä podettiin esimerkiksi siitä hirveästä yhdestä tehtävästä kauheata myötistä, mutta joo, suosittelen. Jos saan sen verran täällä huudella, niin myöskin olkaa kriittisiä siitä, mitä te luette Jodelissa. Mä itse olin Turun pääsykokeessa 2 vuotta sitten suunnilleen. Joo. Ja mä lähdin sieltä silleen, mä tein jossain 20 minuutissa sen kokeen, lähdin sieltä, oli silleen vittu kun meni hyvin, menin Jodeliin. Ne oli kaikki silleen aivan eri kuin mitä mä olin vastannut. Mä olin ihan kriiseissä, mä olin silleen, miten tälleen voisi käydä. Mä olin niin itsevarma. Mä sain 1 piste vaille täydet pisteet siitä kokeesta. Muut oli väärässä, mä olin oikeassa. Joskus näin. Et silleen, se on Jodel. Ne ihmiset ei tiedä välttämättä yhtään paremmin kuin säkään, mutta se on paljon vertaistukea. Mutta älkää kriiseilkö niistä vastauksista niin joidenkin pääsykokeiden jälkeen, kun siellä on kaikki Helsinki ja Turkunkin hakijat. Se on aivan turhaa. Ne ei tiedä yhtään paremmin kuin tekään. Sille, joo, se on mun mielestä oikeasti tosi hyvä pitää mielessä. Ei tarvitse ahdistuneena venäillä niitä tuloksia. Jep. Joo, ja itse en niin kuin käyttänyt koko Jodelia, siis koko kevään, että silleen tiedostin sen olemassaolon, mutta totesin, että mua vaan ahdistaa, jos mä jotenkin tieto lisää tuskaa. Jos mä vielä otan sitä muistilistaa nyt Joo. vielä, joka pistetään sinne nettisivuille. Sehän on tietenkin... Siinä on tosiaan kaikki, niin kuin, tai ei nyt kaikki, mitä tässä on puhuttu niin koottuna, mutta siis paljon noita niin kuin aikatauluja ja just semmoinen vähän niin kuin checklist-tyyppinen, että muista tehdä tämä Kyllä. siihen hakuun liittyen. Eli täältä löytyy aika pitkälle jo samat tiedot, mitkä jo sanottiin, ja nämä päivämäärät. Muun muassa tuolla on tämmöinen ennen kurssi-ilmoittautumista joudut todennäköisesti erikseen hakemaan opinto-oikeutta Tampereen avoimeen yliopistoon, koska kun selasin noita opintopolun sivuja, niin siellä ei ollut mainintaa tästä. Eli en muista, onko aikaisempina vuosinakaan ollut vai onko mä vaan sattumalta se tieto sitten tullut vastaan, mutta se on vähän sekava se ilmoittautumisprosessi. Niin, mutta sieltä kuitenkin step by step sä pääset linkkiä seuraavaan. Ja ehkä tuosta just se, että ei kannata jättää vikaa iltaa sitä ilmoittautumista, koska se voi ottaa just pari päivää, että sen opinto-oikeuden saa. Kyllä, jep. No sitten onkohan tässä vielä erikseen jotain mainittavaa, mitä ei ole jo sanottu. Toi, että jos tarvitset yksilöllisiä järjestelyjä kurssin suorittamista varten, ota yhteyttä kurssin opettajiin siellä Digikampus-alueella.
Joo. Siihen mulla oli itsellä yksilölliset järjestelyt, niin siihen voi käyttää esimerkiksi samaa, mikä on saanut YO-kirjoituksia varten. Ne aikarajoitteet noissa tenteissä, niin kuin monivalintatenteissä, on tosi niin kuin, tiukat, tai silleen se on silleen 10 minuuttia, ja se on just tarpeeksi. Et, mitään lisäaikaa tai semmoista, että jos tavallaan myöstyt siitä viikon aikana, niin semmoista se ei myönnä, mutta se antaa sulle niihin tentteihin lisäaikaa, ja kun ne on niin rajalliset se aikamäärä, niin sillä on tosi paljon merkitystä. Ja yksilöllisen järjestelyiden päätöksellä saat myöskin lisää aikaa haastatteluun. Et se on, kannattaa nähdä se vaiva, että laittaa ne sinne, siitä on tosi paljon apua. Kyllä. Ja olikohan opintopolussa meillä myös yhteishakua tehdessä, niin pystykö hakemaan näitä yksilöllisiä niin kuin erikseen pääsykokeisiin, mutta tähän haetaan sieltä digikampuksen kautta. Mun mielestä tähän haetaan. Se on aina löytyy niin kuin yliopiston omilta sivulta, että miten se yksilöllisten järjestelyiden hakuprosessi toimii niin kuin, jotain pääsykoetta varten. Niin sieltä löytyy, mutta muistaakseni täällä niin se löytyy sieltä jostain sieltä alustalta, että kelle laitat viestiä niistä. Mutta se kyllä niin kuin hoituu. Lähinnä, että sanon, että siitä on vähän vaivaa, mutta se on värti. Ja. No, tuollakin olen maininnut, että tämä vaiheet voi tuntua sekavalta, mutta opintopolun ja sitten sähköpostiin, kun saa ne hakaa-tunnukset luotua, niin sinne tulee myös niitä ohjeita. Niin niitä kun seuraa, niin kyllä se sitten lopulta onnistuu. Joo, tuossa on nyt sitten vielä se hakijapalvelut.tauettuni.fi, jos tulee näitä tunnuksia luodessa ja opinto-oikeutta hakeessa ongelmia, niin tuolta voi kysyä apua. Me laitetaan tämä tiedosto tuonne chattiin ja löytyy sitten myös tuolta Interaktion verkkosivuilta. Ei tosiaan löydy vielä, mutta lisätään tässä nyt niin lähipäivinä Kyllä. Niin pian kuin pystytään. Kyllä, se on tuossa chatissa nyt linkattuna, niin pitäisi sieltä päästä OneDriveen ja sieltä sitten haettua se. Mutta joo, siinä oli muistilista. Oliko siinä vielä siinä jossa? Minä en osaa tätä tietotekniikkaa käyttää. Niin. Joo, no eipä siis oikeastaan muuta. Tässä näkyy vielä meidän somet. Ja jos tässä kohtaa ei ole kysyttävää, niin meidän osuus on vähän niin kuin paketissa. Mennään kyllä Et seuraavaksi mennään kyllä vielä kysymyksiin ja ollaan täällä vastaamassa. Niihin ei hätää, mutta ei tule enää mitään uutta infoa. Niin halutaan toivottaa ihan super suuret tsempit pääsykokeisiin tai tähän näyttökurssiin, mihin ikinä haettekaan. Ja jotenkin hyvä siitä tulee. Sinä pärjäät. Sinä tulet pärjäämään. Do it. Ja aina joku pääsee sisään. Mutta nyt niitä kysymyksiä. Voitaisiin antaa teille joku semmoinen 3 minuuttia aikaa ihan vaan miettiä niitä, että voitte rauhassa laittaa sitten tuonne chattiin, tai sitten jos haluatte anonyyminä kysellä jotain hölmöjä kysymyksiä, niin siellä on se Padlet. Mikään kysymys ei ole hölmö. Definitely, joo. Niin annetaan teille siihen vähän aikaa ja sitten palataan näihin myöskin aikaisempiin kysymyksiin. Eli ei hätää, kaikkiin kysymyksiin kyllä vastataan parhaimmillaan. Joo. Mutta. Että pieni hetki tässä nyt, että saatte kirjoitettua kysymykset tai mietittyä ylipäätään, että muistuu mieleen, että mitä nyt olikaan kysyttävää. Ja ei siis myöskään niinku paineita siitä, että jos nyt unohtuu kysyä joku, koska tosiaan siellä sitten Telegram-ryhmässä voi myös kysyä. Joo. Ja no se on varmaan helpoin kanava. Jep. Jos me mutetetaan itsemme hetkeksi, niin saatte rauhan. Hetkinen. Ja voi myös jakaa sille ihan vaan yleisfiiliksiä tai mietteitä tai pelottaa ihan vitusti. Kaikki on ok jakaa. Jep. Hyväksyvä ilmapiiri. Kaikkia saa laittaa.
No, ruvetaanko käymään? Ainakin täällä nyt, mitä oli chatissa kysytty. Aivan, joo. Kaikki näkyvissä. Ähm, Musta tuntuu ihan hyötyä tässä vaiheessa. niin. No, mutta kysymystä tuli siis haastattelukysymyksistä. Tarviiko referoida tiettyyn sivuun tai tiettyyn kappaleeseen haastiksen aikana vai onko rennompi? On rennompi. Se on siis lähinnä siellä on ollut sellaisia kysymyksiä, että tältä teemaviikolta miten, mitä ajattelisit asiasta X? Ja sitten siitä teemaviikosta niin kun, siihen pohjata, mutta ei ole todellakaan siis mitään tarkkoja juttuja. Jonain vuonna on ollut vissiin kysymys, että valitse kurssilta mielenkiintoinen termi ja määrittele sitä tai vastaavaa, että miten Miljakin aikaisemmin sanoi, että se on kyllä, että jos sä oot tehnyt sen kurssin itse, niin sä kyllä niin kun, pärjäät kyllä siinä hyvin. Mä itse olin siihen siis tehnyt teemaviikosta semmoisen vähän niin kuin tärkeät jutut A4. Ja sitten mulla oli ne mun tärkeät jutut A4 mukana siinä haastattelussa. Ja siis en tarvinnut niitä oikeastaan ollenkaan. Että kyllä siihen, että jos pääsee haastatteluun, niin on oikeasti tosi todennäköistä, että pääsee myös sisään. Että siinä niin kuin, en mä tiedä, pitäisi varmaan jäätyä ihan totaalisti, että ei saa sanottua yhtään mitään, yhtään mihinkään, että ei sitten pääsisi sisään. Mä tein itse semmoiset siis muistiinpanot ennen sitä haastattelua, että ihan vaan mä kirjoitin niin kuin isolla otsikolla niin kuin sen teemaviikon, sitten ne aineistojen nimet ja sitten sinne vaan ne niin kuin main points, siis oikeasti maks 5 palluraa laitoin sinne itselleni, että nyt mulla katkesi aika. Anteeksi. Mutta ei mitään. Mutta joo, siis ihan tosi pienet muistiinpanot tein ja en siis viitannut muuta kuin silleen, että no tällä teemaviikolla oli tämä pointti ja tällä teemaviikolla oli tämä näkökulma ja yhteensä ne oli näin. Joo, Että ei mitään silleen niin kuin name-droppailua tarvitse se tehdä. haastattelu niin kun pitää vastata tavallaan niiden aineistoihin pohjautuen, niin niihin ei tarvitse silleen suoraan viitata tällä sivulla. Se on silleen, että se pitää kuulla, että sä oot opiskellut ne aineistot. Se on se, mitä ne haluat testaa, että sä oot tehnyt sen kurssin itse. Ei ole mitään erityisen spesifejä kysymyksiä. Ei oo. Vähän testaa myöskin sitä, että osaako niinku soveltaa ajatuksia, mutta se onkin yliopistossa aika olennainen taito. Jep. Oli myös kysytty, että mistä kurssilla tulee nuo pisteet 0–100. Ne tulee niistä tehtävistä. Niissä on esimerkiksi voi olla vaikka monivalinta, missä on maksimipisteet 20. Ja jos vastaat kaikkiin tehtäviin oikein, saat 20 pistettä siitä tehtävästä. Jos menee jotain väärin, niin sieltä tulee todennäköisesti jotain miinuspisteitä. Mutta ihan siis niistä tehtävistä ne muodostuu, ei sen kummempaa. Eli sä niin kerrytät niitä pisteitä sen kurssin aikana. Kyllä. Ekasta teemaviikosta voi saada vaikka maksimissaan 20, seuraavasta se maksimissaan 20 jne. Esseestä 30. Mutta nimenomaan teemaviikoista ne ensimmäiset itsenäisesti tehtävät, niin ne ei kerrytä pisteitä, mutta ne on pakko tehdä hyväksytysti. Jos sä et tee niitä, niin sit sä et pääse jatkamaan tätä kurssia edes. Mä muistelisin näin. Joo, se on vähän semmoinen tsekkaus vaan, että olet kurssilla. Olet motivoitunut. Jep, ja tiedät, että mikä homma. Vinkkejä esseeseen. No ehkä mä sanoisin, että semmoista omaa ääntä saa käyttää, omia mielipiteitä, omia näkökulmia saa tuoda esiin, että ei tarvitse, tai ehkä ei niinku halutakaan, että vain osaat referoida tai osaat kertoa, mitä artikkeleissa tai matskuissa on, vaan osaat myös itse ajatella ja niinku hyödyntää sitä tietoa. Kyllä. Aika perus, mutta noudattakaa ohjeita. Silleen, kun siellä on, että käyttäkää näitä 5 aineistoa, käyttäkää niitä kaikkia aineistoja, jos se niin sanoo se ohjeet. Että, siitä jo rokotetaan pisteitä, että vaan niin kuin käytit heikosti jotain tai et käyttänyt jotain yhtä ollenkaan, vaikka sä olisit käyttänyt kuinka hienosti niitä muita. Jep. Se on oikeasti, lukekaa ne ohjeet tosi tarkkaan. Että viime vuonna oli jo kanssa, että ota jokaisesta aineistosta joku työkalu ja käytä tätä, tai esittele tämä työkalu nopeasti ja sitten käytä sitä sinne tai jotain vastaavaa. Mutta jos sä käytit vain 4, etkä mainitse yhtä aineistoa ollenkaan, niin kuin Milja jo sanoi, niin siitä tulee isompi miinus. Kun että jos käyttäisit ihan tosi huonosti. Niin.
Jep. Ja se on oikeasti tosi lyhyt essee myös, Mm. mitä olisiko siinä ollut, mä tiedän, 500 sanaa. Siis se on maksimum pituinen. Se on siis, Ja siinä on, onko se niin? Mun mielestä oli siinä on, siinä, 300-500. siinä onkin mini-essee oli ainakin mun vuotena. Ja Mm. sitten oli se toinen pidempi essee, se oli ehkä 2-3 sivua. No on se mitä on. Se on siis tosi, tai ainakin mulla niin kun, otti kyllä tiukille se, niin kun, että mahtuu siihen merkkimäärään tai sanamäärään, mutta sitäkin kyllä siis tulee ja pitää noudattaa. Siitäkin voi tulla miinusta, jos ylittää sen, että joo, muistaa noudattaa ohjeita ja sääntöjä ja pysyä aiheessa. Jep. Ja just semmoista niinku kriittistä ajattelua, että ei sun tarvi myöskään sit niitä aineistoja vaan myötäillä, että täällä sanottiin näin ja täällä sanottiin näin, joten asia on näin, vaan jos sä oot perustellusti eri mieltä, niin sä voit myös kirjoittaa siinä esseessä, että tämä henkilö aineistossa sanoo näin, mutta asiaa voi lähestyä myös näin. Mm. Mutta siis semmoista omaa kriittistä ajattelua. Jep. Kannattaa harrastaa. Jep. Voiko opiskella sivuaineena oikeuspsykologiaa Joensuun etänä, psykologian lisäksi siis sivuaineena? Mä yritän etsiä tietoa tässä just, mutta Joo. mä en löydä ihan tarkkaa. Mä oon joo opintoja ja sitten mä en ainakaan ole yhtään varma siitä, että mitä saa opiskella. Mä kuvittelisin, että tämä tieto varmaan löytyy niin kuin Joensuun yliopistosta. Todennäköisesti Totta. Joensuun yliopistosta, kyllä. Eikös nämä jo opinnot ollut juurikin, että sä voit hakea tai opiskella kursseja muissakin yliopistoissa, jos sä saat siihen jonkun Oikeuden, hyväksynnän tai oikeuden. Mutta eikö se maksanut Tampereelle yliopistolle jotakin? Joo, ne ei ole niinku, jotkut perustelut, että joo, miksi saisit niissä on jo perustelut. Siis se on en osaa kyllä vastata suoraan tuohon, että mikä se proseduuri siinä sitten on, mutta en pitäisi mahdottomana, että ei niin kuin, että miksikäs ei, jos niin kuin, siis joo, mä ehkä kannustaisin niin kuin lukemaan Joensuun tai niin kuin Itä-Suomen yliopiston nettisivuja ja sieltä ja sitten sielläkin, niin kuin jos erityisesti kiinnostaa juurikin ne opinnot, niin sinnekin voi laittaa sähköpostia kyllä, että hei, olen kiinnostunut tämmöisistä ja tämmöisistä ja voisinko tällaisella ja tällaisella tutkinnolla tai opiskeluoikeudella tai opintopaikalla niin kuin opiskella sit näitä opintoja, että sieltä kyllä vastataan ja ohjataan eteenpäin. Jep, mutta meillä pystyy opiskella siis psykaa ihan Joo. mielinmäärin, paitsi sit niitä kliinisiä niin kun psykologin ammattiin valmistavia opintoja. Niitä ei. Jos oikeuspsyka kiinnostaa, niin meillä ei ole sitä. Meillä ei ole, mutta kriminologia kuuluu meille Niin. niin kuin pääaineisiin. Niin semmoista löytyy. Miten opinto-oikeutta haetaan? Muistaakseni siinä kohtaa, kun sä yrität ilmoittautua sille YKT 101, eli se hakukurssi, niin se siellä herjää, että sulla pitää olla opinto-oikeus Tampereen avoimeen yliopistoon, joka sitten, kun menet Tampereen avoimen yliopiston sivuille, niin sieltä sitten löydät kyllä. Joo. Joo, se kyllä ohjeistaa se systeemi eteenpäin ja just niin kuin siihenkin on niin kuin selkeät ohjeet, mutta Jos ne siellä vaan on niin tuttu kuin, ympäristö, niin se on sekavaa. niin, mutta siis ne kyllä tulee vastaan siellä, kun menet ilmoittautumaan kurssille. Mitäs muuta? Joo. Teija kertonut kokemuksistaan. No, tämä oli ainakin just niin kokemus hyvinkin lähellä, että sä pääsit yhden pisteen päähän, jos muistan oikein. Joo. Siis mä ymmärrän ton turhautumisen niin paljon ja ymmärrän ton jännityksen ja pelotuksen, koska mä siis tein tämän kurssin 3 kertaa ja kun se oli se toisiksi tai keskimmäinen kerta oli niin lähellä, niin mutta sitten toisaalta mä vaikka kuinka ärsyttää kuulla se, että he löydät siitä jotain positiivista, mutta kun mä yritin vaan ajatella, että se oli nyt näin lähellä, niin ensi vuonna mä vaan päätin, että nyt mä pääsen sisään. Ja näin. Ja ymmärrän jo ton jotenkin silleen morkkistelun, että jos mä olisin päässyt, niin mä tuntisin teidät, niin
Olen miettinyt monta kertaa tänä vuonna, että jos mä olisin tehnyt vaikka jonkun oikaisupyynnön jostain tentin pisteestä, niin mä olisin ehkä päässyt sisään. Mä ehkä olisin jo tokalla vuodella, mutta sitten toisaalta mulla olisi jäänyt tosi monta kivaa juttua mun niin kuin viime vuodessa kokematta, koska mä olin koulussa ja mun elämä ei olisi mennyt sillä tavalla niin kuin se meni. Niin, kyllä jotenkin asiat kyllä järjestyy. Ja... Jep. Ja me ollaan kaikki tuutoreita, eli Nimenomaan. niin sit pääset tutustumaan meihin. Kyllä. Ei haittaa, vaikka ei ole tänä vuonna, koska pääsee silti tutustumaan. Kyllä, syksyllä tavataan, eikös niin? Kyllä. Ja ihan varmasti on niin kuin hyviä fukseja. Mm. Joka vuonna on Joka aina vuonna hyvät on fukset. omat Niin, juttunsa, omat Jep. fuksinsa, omat ihmisensä, joihin tutustua ja omat hienot kokemuksensa. Se on niin kuin... Sitä juuri. kaikki aloitusajankohdat on spessuja, että ei se ole niin kuin, tai siis varmasti tuntuu siltä, että niin kuin siinä kohtaa, kun ei pääse ja sitten missaa kaiken, mutta kun sä pääset vielä kokemaan sen. Niin. Minä koen nyt, että se meni juuri niin kuin sen piti nyt. Kyllä, kyllä. Mutta sitten oli, että kun saitte haastattelukutsun, kävittekö läpi kurssin matskuja ennen sitä? Okei, tähän vastattiinkin. No niin, okei, joo. Mutta siis tosi silleen lyhyesti. Pääpiirteet, muistaa vähän, niin kuin, että mitä, missä, niin. milloin. Mä en lukenut niitä aineistoja enää, mä luin vaan pelkkiä omia muistiinpanoja. Niin Jep. niillä pärjäsin. Joo, kyllä ehdottomasti. Jos muistatte, niin kuinka paljon todistusvalinnan pistereet on laskenut viime vuosina niistä alkuperäisistä, kun ihmiset ei ole ottanut paikkaa vastaan ja päässyt toiseen opiskelupaikkaan? Siis ihan sikana. Mä katsoin niitä just silloin, kun mä yritin miettiä niitä, että mitä ne nyt oli. Onko mä kirjoittanut sen ylös? Ei tuolla. Öö, No siis ainakin niinku, jos tämä nyt antaa mitään viitepisteitä, niin mulla on siis ollut niin kuin 114,2 pistettä. Ja sitten se on varmaan... Todistusvalinnalla. Joo, todistusvalinnalla. Joo, ei ollut näyttöreitissä enempää kuin 100. Ei, mutta siis muistaakseni se on ollut silleen varmaan 130 tai jotain. Siis siinä niin kuin alkuvaiheessa, kun on niin kuin ekana tullut ne todistusvalintojen tulokset. Ja sitten mä oon tosiaan ollut silloin siellä melkein niin kuin 80 varasijalla. Ja se laski, että mä oon täällä sisällä niin, että se on niin kuin laskenut siitä kyllä, että siis niin kuin todistusvalinnassa varasijat liikkuu yllättävän paljon, että just ei kannata huolestua siitä, että jos niin kuin mä itse vertasin siis niihin aikaisempien vuosien niihin pisteisiin, ja sitten mä niin kuin siitä lasken, että okei, että tämä menee nyt siihen niin kuin rajalle, että niin kuin voisin päästä sisään. Ja no sitten pääsin, että ne on aika akkurateja ainakin ollut sille aikaisemmat vuodet nyt niin kuin siihen, että mikä on se niin kuin todistusvalinnan pisteraja. Ja sitten just tosiaan ei kannata säkätä, jos siinä alussa on niin kuin hirveän kaukana siitä, niin kuin, tai että on tosi korkealla varasijalla. Sitten kumminkin pakko myös sanoa, että erityisesti jos hakee vaikka Helsinkiin jollekin alalle, jossa on tosi vähän niitä aloituspaikkoja, niin ne ei kyllä siirry kauhean paljon. Joo, se on ihan vaan, niin kuin, se riippuu mihin hakee ja kuinka paljon siellä on aloituspaikkoja. Ja niin kuin, että just vaikka Helsinkiin yleisesti hakee enemmän ihmisiä ja ihmiset laittaa usein sen ensimmäiseksi, niin siellä ihmiset ottaa sen paikan vastaan tosi todennäköisesti. Nimenomaan. Ja sitten mitä vähemmän niitä paikkoja on, niin myöskin sitä vähemmän tilaa sille siirtymiselle. Pitää myös olla jossain määrin realistinen, mutta ne myös oikeasti siirtyy. Sekin on. Et just silleen, että tämä on nyt niin kuin meidän tutkintoon spesifiikkaa, että mä en osaa kertoa tietenkään muista niin tarkasti, mutta että siis kaikissa ne niin kuin vähän liikkuu, mutta sitten just, että tästä nyt, että tästä nyt Tampereen yhteiskuntatutkimuksesta mä osaan sanoa, että se liikkuu noinkin paljon. Että ei tarvitse hätääntyä. Jep. Mutta tuli myös mieleen, että sit jos hakee näyttöreitillä, niin sit ei kyllä ole noita varasijoja. Että sit jos ei pääse haastatteluun, niin sit ei pääse haastatteluun ja sitten se on niinku seuraavaan vuoteen. Että, ja sitten just myöskin, että tai se haastattelu on silleen, että ne ottaa sinne se 49 ihmistä. Jos kaikki ei pääse, niin ne vaan niinku, niin paikkoja ei tule maagisesti lisää. Että sitten on vaan vähemmän aloittajia sinä vuonna. Sitten kysytte, että onko mahdollisuuksia lähteä vaihtoon opiskelemaan, niin kyllä. Sinä tiedätkö siitä enemmän, tuli niin varmasti sieltä. Meillä on useampi kaveri vaihdossa. Tämän verran osaan sanoa asiasta, se on mahdollista. Kyllä. Ja tosi monihan lähtee meiltä. Tosi moni. Joo, ja tosi eri vaiheissa opintoja ja ihan tosi eri niin kuin puolelle maailmaa, että kyllä siis kohteita on ja voi lähteä myös niin kuin
sivuainetta opiskelemaan vaihtoon, että sen ei tarvitse olla edes niinku oman alan opintoja, mitä sitten lähtee opiskelemaan, että siitä niin kuin, oikeastaan taivas on rajana, että mihin jaksaa nähdä vaivan, niin ottaa selvää ja hakee. Mm. Mitä mieltä olette siitä, että tämä kurssi poistuu ja vaihtuu valintakokeisiin? Sehän poistuu Helsingistä ja Turusta. Niin. Näillä näkymin meillä se on. Ei, On toki ei se, tiedä, mutta mitä ei tiedetä. tulevaisuudessa tapahtuu, mutta tänä tällä vuonna hetkellä. ainakin. Tämä on Jep. todennäköisesti juurikin sen takia, että Helsinki ja Turku on anyway pitänyt sen pääsykokeen, joten siinä on tavallaan tuplatyöt heille, vaikka se rajaakin huomattavasti sitä pääsykokeen niin määrää, tai että kuinka monta ihmistä siellä on niissä pääsykokeissa. Ja mä oon itse siis kävin niissä kaikissa kokeissa. Sama homma. Että ne oli anyway aika vaikeita ne kokeet, että se oli just vähän silleen, tuntui myöskin, että itse tekee tuplasti sen duunin, että siinä mielessä siinä on niin kuin jotain hyvää, että musta tuntuu, että se ei ollut aikaisemmin ehkä niin toimivakaan edes Helsingissä hakiessa, erityisesti jos se haku, tai se koe oli siis oikeasti tosi haastava. Kyllä. Niin, ehkä siinä on niin puolensa ja puolensa. Kurssi on kyllä niin kuin aika ankara ja rankka ja aikaa vievä, mutta sitten musta se on ollut, tai jotenkin se oli ihana, että sit kun siitä selvisi, niin sitten sai niin kuin huokasta helpotuksesta ja tiesi, että on enää se haastattelu. Ja myöskin, että se on just, että ei ole mikään niin yksittäinen suoritus, joka ratkaisee sun niin kuin seuraavan vuoden. Niinpä. Hetkinen, Mä sanon tässä välissä, että mun oma kokemus on just kanssa se, että se on ihana, että se paine ei ole niin kuin yhdellä pääsykoepäivällä, kun itse on ihan hirveä stressää ja jännittäjä, niin mulle se sopii, että vaikka se nyt kestääkin pitempään se prosessi, niin se itselleni sopii sillä tavalla paljon paremmin ja mä saan tehdä sitä kotona, niin sekin helpottaa huomattavasti. Mä itse toivon, että tämä kurssi pysyisi. Niin, kyllä joo. Ja sille aika lailla yleensä, jos tulee valintakoematskuja tai niin pääsykoematskuja, niin ne kans kestää, tai niitä on aikaa lukea aika sama aika, kun tätä kurssia on tehdä, että sinänsä silleen valmistautumisen kannalta siinä ei koe, että välttämättä olisi hirveästi eroa. Ja se on sanottava mun mielestä, että se kurssi, ne aineistot on sellaisia, että jos te olette kiinnostuneet tästä alasta ja te käytte sitä kurssia, niin niiden aineistojen käytännössä pitäisi olla mielenkiintoisia. Te huomaatte tosi nopeasti, jos ei ole teidän alla, jos ne aineistot ei kiinnosta. Ja sitten taas, jos te luette niitä ja te olette silleen, ei vitsi, tämä on kivaa, te tuutte viihtyä täällä. Tämä on niin kuin hyvin vahvasti mun kokemus. Mutta se kurssi ei ole täydellinen. Se ei mun mielestä mittaa kauhean osuvasti semmoista osaamista, mitä yliopistossa oikeasti käytetään. Se on tehty sitä varten, että voidaan arvioida satoja opiskelijoita samaan aikaan mahdollisimman vähällä vaivalla. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on niitä monivalintoja, jotka priorisoi tosi semmoista nippelitietoa välillä, että sä oot silleen, mitä helvettiä, tää oli yksi kommentti jossain Ylen paneelikeskustelussa, videossa, jonka mä katsoin viikko sitten, että niin kun, jos te ette pärjää tällä kurssilla, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että te ette kuuluisi tänne tai että tämä ei olisi teille sopiva ala tai mitään tällaista. Mä en muista ikinä törmänneeni yhteenkään samanlaiseen niin tehtävätyyliin tai sellaiseen tehtävätyyppiin kuin mitä siellä kurssilla. Että se on niin kuin, ja sitten myöskin, että jos tuutte todistusvalinnan kautta, niin te pitää anyway tehdä se kurssi. Mutta silloin te voitte saada siitä vaikka 2, eli siis silleen mä en 60 sitä kurssia. No, 60 pistettä, ja sillä ei ole enää mitään väliä ikinä. Että myöskin niin kuin... Niin sitten saa ne opintopisteet, ei tarvitse tehdä sitä nyt niin kuin tuossa fuksivuonna niin kuin itse jouduin, koska en tehnyt sitä kurssia. Luin psykaa, sen takia en käynyt. Joo. Jep. Siellä vielä. Mä en voi lähteä vaihtoon, jos voi. Ihan nopeasti noista vaihtopaikoista. Eikö noista ole yliopiston sivuilla? Nyt mä en ole ihan varma. Mä itse haluan lähteä joskus vaihtoon, mutta en ole vielä ottanut asiasta tarpeeksi selvää, että osaisin kertoa. Mutta olen kuullut, että on Italiassa Jenkeihin on lähtenyt. Mulla on Etelä-Amerikassa yksi tuttu. Kööpenhaminassa Norjassa on ollut joku. Että niitä ei ole pelkästään Euroopassa ainakaan, että sen verran tietää. Mutta... On myös Koreassa ja Japanissa on vaihtokohteita ja semmoista, mutta kyllä opiskelijan oppaasta sanoisin, että löytyy lisää, kun googlaa tuniopiskelijan opas ja vaihto. Mutta Eren sanoo.
Joo, tosiaan tuosta, että palaan siihen, kun siinä lomakkeessa, joka täytetään, kun haetaan tuonne kurssille, niin siinä on se kohta, jossa mainitaan jostain, että jos haet niin kuin yleislomakkeella, niin onko se siis vaan semmoinen, että se pitää ignorata, kun mä en niin kuin tiedä, mitä se tarkoittaa, että mitä siinä niin kuin haetaan. Onko toi siis yhteishaun, niin kuin se hakulomake, meinaatko se sitä vai siihen kurssille ilmoittautuessa on? Ei, kun joo, siis se näyttöreitin hakulomake. Haluatko vähän kertoa vielä enemmän, mitä niinku, Myöskin sä voit että... vaikka laittaa, jos sä liityt siihen Tsemppi-ryhmään, joka on siis Telegramissa, se oli toi t.me kautta Tsemppi-ilta 2020. Se on siellä Se chatissa on se siellä linkki. chatissa, joo. Niin sä voit laittaa jollekin meistä valvojista vaikka yksellä viestiä, ja me voidaan koittaa oikeasti selvittää, että mitä siihen pitää sanoa. Joo. Että me ei nähdä sitä hakemusta tällä hetkellä millään, niin mä en niin aina tiedä, mistä sä puhut silleen hakemuslomakkeiden osalta. Helpompi tosiaan jeesaa sitten, totta kai jeesataan, mutta sitten, jos vaikka Telegramissa lähetät jollekulle meistä sen lomakkeen kuvan tai joku silleen, sitten voidaan niinku tarkemmin siitä. Ja Joo, mä en ole koskaan käyttänyt sitä, tai mä en edes tiedä, mikä se on, ja mä en niin kuin, Telegram niin. on siis opiskelijoiden suosiossa oleva viestintä. Joo, todennäköisesti jos opiskelemaan pääset, niin silleen kannattaa ladata niin kuin silleen opiskellessa, että silleen siis totta kai niin kuin ymmärrän, jos ei niin kuin halua ladata sitä, mutta silleen siitä on sitten tosi paljon, tai sitä käytetään siis niin kuin interaktio meidän ainejärjestön viestinnässäkin sitten niin kuin opiskeluvaiheessa. Mutta se on siis WhatsAppin kaltainen Joo. sovellus. Ja sitten myöskin siellä on se hakijan palvelut tai tämmöinen, niin sinne voi myöskin varmaan laittaa jotain kysymystä, jos nyt oikeasti Ehdottomasti. Törmää. Ja veikkaan, että en ole varma, mutta jos olet lukiossa tai jossain tällaisessa vielä, niin Opolta voi mennä kysymään. Joskus voi mennä kysymään Opolta, vaikka olisi valmistunut, jos on hyvä suhde Opoon. Ne tykkää auttaa. Niin saa pistää. Mun mielestä ainakin meidän lukiolla oli silleen, että saa pistää kyllä siis varmasti. Joo, kyllä. Ja siis, jos, niin kuin, mä en tiedä, miten tämä toimii niin kuin Zoom silleen, että onko porukka niin kuin puhelimella vai tietokoneella, mutta siis tonne chattiinkin, siis jos pystyy mitenkään laittamaan niin kuin kuvaa siitä tai jotain, niin se olisi tosi hyvä, että jos sinnekin pystyy laittamaan vaikka, niin sekin onnistuu. Mulla tuli mieleen, että mä voin kyllä melkein vaikka laittaa ihan mun sähköpostin tuohon näkyviin, niin sä voit lähettää sen mulle, jos sulla sitä Telegramia ei ole. Niin. Että ei tietenkään pakoteta niin tässä silleen lataamaan sitä. Niin, mutta mä kirjoitan tuohon chattiin mun... Totta. Meni jo. Onko se seuraava kysymystä? Ei tuossa vaan, että pyytää Telegramia, se ei kirjoita. Mä laitan kanssa sen mun sähköpostiin, jossa et sitä Telegramia halua ladata. Niin... Sä voit lähettää vaikka screenshotin siitä mun sähköpostiin, niin yritetään. Joo, mä laitan joko sinne tai sitten mä yritän tässä just saada sitä, että jos mä saisin otettua sen tässä nyt, niin Joo. Ja toi kun ei ole niinku linkki siihen Telegramiin, niin onko toi kun laittaa siihen... Mä kirjoitin sen just äsken siihen, mä oletan, että jos on copy-pastea, niin se toivottavasti menisi oikein. Pitäisi toimia linkkinä. Okei. Joo. Ollaanko me vastattu kaikkiin askarruttaviin kysymyksiin? Padletissa ei ainakaan ei ollut täällä ollut lisää. Jep. Että eihän nyt ole vaan välistä sitten jäänyt jotain. Saa vielä heittää tai avata mikkiä. Jep. Ja sitten tosiaan sinne Telegram-ryhmään voi laittaa kyssäriä. Ja just nyt, jos Annikin laittoi ton, niin hyvinkin varmaan voi. Vastauksista ei voida luvata millään aikataululla, mutta kuitenkin, niin kuin, että yhteyttä saa kyllä. Ja sitten on nämä kaikki, niin kuin, mitkä löytyy sieltä hakijamuistilistastakin, just noin hakupalvelu, mikä se oli, se sähköposti. Hakupalvelut.tau@tuni.fi. Niin sinnekin voi sitten tosiaan pistää, että apua kyllä löytyy, että ei hätää. Ja sitten muutenkin, siis tässä on ihan hirveästi informaatiota, niin ei tarvitse muistaa kaikkea, että tämä tulee tosiaan, tämä tallenne tulee
tulee just sinne nettisivuille sitten, kun saadaan se ylös, niin sitten tätä voi käydä selaamassa uudestaan ja pausittaa, vaikka sitten jos on joku tietty tieto, mitä etsii, niin sitten just toi on tosi hyvä toi hakijan muistilista, niin sieltä sitten vaan selaa päivämäärät. Että tosi paljon on infoa ja tulee olemaan todennäköisesti tosi raskas kevät, mutta Te pärjäätte. niinpä. Että hirveästi Tulette tsemppiä. pärjäämään. Kyllä. Ja sitten varmaan lopetellaan, jos ei tule kysymyksiä. Mä vielä tarkistan, että sinä, joka olit lähettämässä sitä sähköpostia, niin onhan sulla nyt mun sähköposti ylhäällä, että ei lopeteta ennen kuin se on mulla tarvissa. Me voidaan myös niinku lopettaa tämä sitten, kun ei täällä ole, kun ei ole enää ketään. Niin, Joo, on sulla ylhäällä. joo, kyllä. No Joo, niin, hyvä. yes. No niin, no sitten me kiitämme ja Kiitos osallistumisesta. kiitos. Moi moi. Tsemppiä!